Hyvää päivää, isänmaalliset suomalaiset, turkulaiset. Kiitos siitä, että olette tulleet näin runsaslukuisena paikalle. Minä olen Eero Tillanen ja ajattelin sanoa teille muutaman sanasen. Ensimmäinen asia on se, että miksi suomalaiset köyhät, työttömät, lapset, vanhukset, vähävaraiset ja ihan tavalliset työssäkäyvät suomalaisetkin joutuvat kärsimään ja koko ajan nipistämään lisää, kun samalla tänne otetaan väkeä, joka tulee tänne vain paremman sosiaaliturvan perässä. Se on tullut aivan selväksi. He ovat itse sanoneet niin uutistoimistoille pitkin Eurooppaa. Onko tämä teidän mielestänne oikein? Hyvä, ei minunkaan. Mitä tekee AY-liike? Miksei se ole puolustamassa jäsenistönsä etuja? Hekin joutuvat tinkimään, paitsi tietysti AY-liikkeen pomot. He tuskin joutuvat tinkimään niin, että se heillä tuntuisi. Missä on AY-liike? Herätkää! Ruotsi on lähin maa, missä näiden pakolaisten pitämät katupartiot estävät kantaväestöä pääsemästä heidän hallitsemilleen alueille. Minä kysyn, milloin tämä on todellisuutta Suomessakin? Haluaisitteko te, että täällä Turussa olisi joku alue, mihin teillä ei ole asiaa tai tulee turpiin tai nainen pääsee raiskattavaksi? Ei tule sellaista! Kuinka monella täällä olijoista on kesämökki? Käsiä ylös. Aika monella. Tiedättekö, että Ruotsissa ehdotetaan jo sitä, että talviasuttavat kesämökitkin annetaan näille pakolaisille? Haluaisitteko ottaa oma kesämökkinen pakolaiselle? En minäkään, jos sellainen olisi. Ymmärrän hyvin. Ja nyt täytyy muistaa, että tämä turvapaikkasoppareiden eli pakolaisten aalto on pelkkä savuverho. Meiltä ollaan salaisin sopimuksin ja salaisin lakimuutoksin, joita valmistellaan salassa, jotka viedään läpi puoluekurin avulla. Ollaan varastamassa tämä isänmaa meidän suomalaisten jalkojen alta. Tällainen ei käy. Minä sanon siihen, että rajat kiinni! Poliitikot tekevät hyvää bisnestä tällä turvapaikkasoppareiden aallolla. Muistetaanpa vaan, että Sipilä antoi Oulussa olevan talonsa käyttöön. Mutta todellisuudessa hänelle maksetaan siitä varmasti riihikuivaa rahaa. Anne Holmlundin veli ylläpitää tai on osakkaana yrityksessä, joka ylläpitää näitä vastaanottokeskuksia. Tuskinpa hänkään sitä omasta taskustaan maksaa. Sen maksatte te! Kannattaako? Tällä hetkellä eduskunnassa ei ole ensimmäistäkään puoluetta, joka ajaisi meidän Suomen kansan asiaa. Persuissakin on tullut muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta ihan täydellinen takinkääntö. Kaikki käy, antaa mennä vaan. Me tarvitsemme tähän maahan sellaisen puolueen, joka aloittaa siitä oikeasta, tärkeimmästä asiasta, irti EUsta ja eurosta, itsenäisyys, oma päätäntävalta ja oma raha eli markka takaisin. Muistatteko aikaa, kun Suomi oli itsenäinen? Se oli ennen tätä vahvan markan aikakautta ja ennen tätä EUta. Silloinhan meillä elo oli kuin Strömsössä. Nyt EU-Suomessa meillä alkaa meno olla kuin Malmössä. Ei käy! Rajat kiinni! Rajat kiinni! Rajat kiinni! Rajat kiinni!
syksy ja talvi on tulossa. Toivokaamme, että siitä tulee pitkä, kylmä, pimeä, ankara ja runsas luminen. Sillä sanoohan vanha suomalainen sananlaskukin, että kyllä se routa porsaat kotiin ajaa. Pitemmittä puheitta haluaisin jälleen muistuttaa, että me todellisuudessa tarvitsemme nyt sitä talvisodan henkeä, Suomen kansan yhtenäisyyttä, samaan yhteiseen hiileen puhaltamista, isänmaan pelastamista. Siksipä ehdotan kolminkertaista eläköön huutoa Suomelle, suomalaisten isänmaalle. Eläköön! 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 Kiitos!